Tervetuloa kotimaisen peliohjelman gamerin pariin, rakas katsoja. Minä olen Jarkko. Ja minä olen Geraldo Riviera. Näinkö Tontsa? Näinhän se on. Tonteri antoi vihjeen, mikä peli tänään on kyseessä. Tarkastellaan 11 kuukautta sitten PClle julkaistua peliä, joka nyt on käännetty konsoliversioksi. Ja katsotaan vähän, mitä me tykättiin Witcher 2 tunnelmasta. Se on toi. Tässä murhataan kuninkaita. Ruvetaan pyytämään anteeksi yhtään enempää, niin otetaan puheeksi, että niin. Ensimmäinen Witcherhän on ilmestynyt vuonna 2007, se oli PC-peli. Kuulemma oli aikoinaan puolta siitä, kun se tehty konsoliversio, mutta sellaista ei koskaan manifestoitunut pelin markkinoille. Erittäin pidetty peli oli ja niin poispäin, mutta sen enempää en osaa siitä sanoa muuta kuin, että se on joku puolalainen kirja. Jonka takana tässä on, että niin se perustuu sellaiseen fantasiakirjallisuuteen ilmeisesti. Mutta minähän en lue kirjoja, oletko sinä lukenut näitä? No mä en lue missään nimessä ainakaan fantasiakirjoja. No niin joo, kyllä mä tiedän minkälaisia kirjoja sä luet. Kyllä, ne on ihan hyvää viihdettä joskus. Mutta sitten 2011 ilmestyi jatko-osa, tällä tasolla kuin lisänimikin, Assassins of Kings. Kyllä. Joo, ja tuota niin, kovin on pidetty peli ollut PC:llä, mutta että niin, mites nyt tapahtuu, kun on tullut tämä konsolityhmennys, kuten monet aina siellä sanoo näistä konsoliversioista. No, mulla itselläni ei ole siis oikeastaan mitään kiinnostusta peliä kohtaan, mutta että niin, me nyt saatiin hyvät välit tuonne Namco Bandaihin ja tuota niin, pyydettiin sitten Witcher 2, ja näitähän tuli ihan kahden kappaleen verran ja vähän parempaa versiotakin. Joo, kyllä. Siis itse asiassa tämä Xbox-versio on kaikille tämä Enhanced Edition, eli tämä sisältää kaikki koskaan PClle julkaistut lisätehtävät. Ja sitten tässä tulee mukana tämmöinen Quest Handbook. Luitko sitä yhtään? No tänä aamuna tilasin, totesin, että jaa okei, tässä oli jotain. Selittääkö se niinku niitä questien niinku juttuja vai että kertooko se mitä pitää tehdä vai mikä siinä on se no idea? No siis tää on vähän niinku semmoinen vanhanaikainen ohjekirja, joka on niinku läpipeluohje. Muistatteko lapsukaiset, että ohjekirjat oli ennen peleistä? Ei siis tää oikeasti kertoo, että mitä niissä tehtävissä pitää tehdä seuraavaksi, minne pitää mennä. Siinä on kartat mukana, että tuolta löytyy tuo tavara, mitä sä tarvit tässä tehtävässä ja näin poispäin. Se oli tyhmennys. Eikä ole. Ja sitten kun tässä tämä juoni haarautuu, niin sitten tuossa niin voit pelata sitä yhtä juonta ja sitten voit lukea kirjasta, että mitä näissä kahdessa muussa vaihtoehdossa olisi tapahtunut. Mutta toi on hyvä palvelu, koska sellainen jää risomaan aika usein kyllä tällaisissa peleissä. Aika paljonkin. Ja sitten tosiaan, kun tämä nyt on PC-maailmassa tuotu boksille, niin ensinnäkin tämä on levittäytynyt kahdelle DVD:lle ja sitten tuossa tulee vielä kolmas CD mukana, se tulee pelin soundtrackki. Ihan semmoista mukavaa fantasia-roilotusta. Jota ei kuuntele koskaan missään tilanteessa. Paitsi minä rippasin sen heti omalle iPodille ja iPhoneille ja sille, olen kuunnellut sitä töissä. Ihan hauskaa se on. Kuuntelet lenkkipolulla. Niin, jo, niin jos lenkkeilisi. Mutta jos puhutaan itse tästä pelistä. Puhutaan. Pointti on se, että Geralt of Rivia on tullut takaisin. Geraltti on noituri, kuten tämä Witcher on käännetty virallisesti. Ja ne on jonkinnäköisiä keskiajan X-menejä, eli ryhmä X-läisiä. Eli joku geenimutaatio on tapahtunut ja heillä on erikoiskykyjä. Joo, ne tunnistaa selkeästi tai helposti noista silmistä, jotka on tommosia kellertäviä. Ne näkee hyvin pimeässä. Ja Sauronin silmä. Ne sitten regeneroi itseään. Ja ne siis parantaa haavat nopeasti ja kaikkea tämmöistä. Niillä on vähän yliinhimillisiä voimia sun muuta. Ja hibernoi ja onanoi. Ehkä sitäkin. Ja sitten niistä ei hirveästi niinkö tykätä siellä loppujen lopuksi. Että ei tietenkään, koska ihmiset pelkää erilaisuutta. Mutta Geralt on siinä mielessä, kun kuka tahansa ihminen, sillä on kauhean kova naisten nälkä. ja sillä roikkuu tommonen talismaani kaulassa. Erittäin epämukavan näköinen talismaani. On joo, ja sitä kutsutaan myös tuollaisella liikanimellä White Wolf, herra Geraldoa, niin kuin minä sitä nimitän.
Mm-hmm. Ja tästä sanotaan, että tämä on hyvin aikuismainen roolipeli, mikä nyt jossain määrin pitää paikkaansa. Tämä on aika rosoinen, brutaali, räkäinen. Tissiä ja tussua näkyy suurin piirtein ensimmäisen puolen tunnin jälkeen heti tutoriaalin tissiä jälkeen. Tissiä ja pylpyrää. Kyllä. Ja siis, no joo, siis okei, mutta niin ennen kuin sitä, ei sanonut onanoima, ennen kuin ruvetaan analysoimaan enemmän, että mitä tämä peli on, niin eli juonna on se, että niin bla bla bla, noituri on erittäin tärkeä tälle yhdelle kuninkaalle, joka salaan murhataan. Geralt lavastetaan murhan tekijäksi. Ja totta kai sitten mennään vangitaan ja sitten vapaudutaan ja ruvetaan selvittää, miten oikea homma menee ja lähdetään jahtaamaan tätä toista salamurhaa, joka hänkin on itse asiassa noituri. Ja bla bla bla, ja sitten alkaakin sellainen keskiaikainen haltiakielen tulitus, joka ei sitten tällaiselle tavalliselle rätätätä ping pong pong jätkälle oikein maistukaan. Toi on ihan totta. Siis tässä niin kuin näitä haltia tai tämmöisiä fantsu-nimiä vilisee sitä tahtia, ettei niin kuin pysy perässä, että mikä on mitäkin. Ja se vieraannuttaa mut erittäin hyvin. Siis se on semmoinen, niin kuin mä kirjoitin tänne muistiinpanoihin, voin ihan näin lukia lainauksen suoraan tästä. Ja sen lisäksi, että paikkojen nimet herättää ikäviä muistoja ajasta, jolloin yritin lukia Taru Sormusten herrasta trilogiaa, niin myös miekka, sotiminen ja haltiot ovat karvaskalkki nieltäväksi. Tämä on tämä, joka niin kuvastaisi tätä, että niin tämä maailma, mikä tässä nyt on, joka on ihan hienosti toteutettu, niin se nyt on vaan, ei ole mitään peliä, jossa mä olisin pystynyt. Sitten sen takia niin varmaan Oblivionkin jää kokonaan kesken, koska se maailma ei vaan kappaa mun mukaan. Mä en vaan pääse tällaiseen meininkin messiin. Se pitää olla se post-apokalyptinen juttu. No siis mulle tämmöiset fantsumaailmat sinällään toimii kyllä ihan hyvin, mutta tää jotenkin lähtee silleen vähän semmoisista odotuksista, että pelaaja olisi ehkä niinku pelannut sen ensimmäisen pelin, mikä tietenkin konsolipelaajille on aika lailla silleen vähän hankala, että olisi joutunut herrarodun peliä pelaamaan jollakin vehkeellä. Niin. Siis, ja sitten tähän konsoliversioon on tuotu tämä tutoriaali, joka niinku opettaa noi kaikki taistelutaidot ja taikojen käytöt sun muut, mutta se on vähän silleen, että se opettaa yhtenä hemmetin nippuna. Joo. Ja tuntuu, että joka ikinen nappi on taas niinku tungettu täyteen toimintoja. Ja sitten kumminkin, kun se itse peli alkaa, niin sitten sillä ei olekaan niinku puoliakaan suurin piirtein sitä kyvystä. Se ei osaa väistää ja se ei osaa torjua. Ja no kyllä se väistäminen tuli aika pian. Siis, joo, no okei, se tuli, itse sehän piti ostaakin jo sieltä taitojen kehittyessä. Joo, mutta siis niin mä toin ihan totta, että niistä tutoriaali oli se oli kankea, tylsä, turha. Olen sen kaksi kertaa, pääsin paremmin messiin. Mutta se myös tosiaan, kun sanoit tuossa, että niin tuntuu, että kaikki on tungettu täyteen. Ja se, miten kaikki on tungettu täyteen juttu, on se, että niin se sitä oikeasti tuntuu. Siis mun mielestä niin huomaan heti, että niin tämä on PC-peli, koska ne valikot, ne ei vaan ole konsoliystävällisiä millään tavalla. Joo, siis tässä on aika lailla joutuu pläräämään kaikki valikot, varsinkin se inventaario sun muu. Niin Päästäänkö me katsoa sitä tähän nyt, niin saadaan vähän kuvaa. Eipä tietenkään tässä välianimaation aikana päästä, mutta vaikka näitä kontrolleja on periaatteessa kohtuullisen hyvin sovitettu tuohon boksin pärille sopivaksi, mutta silti, siis mulla kävi semmoinen lapsus tässä, mä siellä ensimmäisessä Flotsamin kylässä sitten satuin kuljeskelemaan miekkapaljana ja tietenkin siellä tulee niinku peli varoittaa, että hei, että pistä miekka pois tai vartijat käy sun kimppuun. Niitä jo sillä, mutta kun mä en keksinyt, että mistä napista se tapahtui, niin tappeluksi ihan se meni. Ja no siis onneksi mä voitin ne, koska se tutorialin jälkeen se oli suositellut mulle easy-tasoa. Todellakin. Joo. Taistelu on sinällään aika yksinkertaista nappia hakkaamista, mutta anna mä kerron tämän loppuun, älä keskeytä mua aina. Sitten kun mä olin ne vartijat niistänyt ja menin seuraavaan kaupungin osaan, niin siellä tuli toinen hemmo sanomaan, että hei, että me tiedetään, että sä oot niinku tappanut meidän vartijat, että sulla olisi niinku, jos maksat lahjuksia, niin me voidaan niinku unohtaa tämä tapaus. Mä en suostunut maksamaan, niin tuli kolme nuolta saman tien, siis sitten tuli semmoinen pakollinen välianimaatio ja game over. No joo, no siis tämä tappelu just, jota joutuu tässä tekemään, just, niin se on niin kuin, mä en tiedä minkä takia se tuntuu vaan niin perkeleen tylsälle ja kuivalle ja nappien mässämiselle. Se on yksinkertaista, mutta se ei ole hauskaa, se ei ole myöskään kovin näyttävää ja se ei niin kuin, tämä systeemi, millä se hoidetaan tästä, niin se vaan tuntuu jotenkin todella tönkölle. Just, että niin, se on mikä tämä left triggeri pidetään pohjassa ja sitten XL ja A:lla huidotaan.
Ei sitä tarvitse sitä triggeriä. No joo, mä kyllä halusin tähdentää ja kohdentaa aina siihen johonkin tyyppiin, koska niin, niitä kohtauksia tuli, josta näitä örkkejä, jotka tietenkään jo örkki-nimisiä tässä, niin niitä tulee ja sitten joutuu iso armeija vastaan huitomaan. Ja siis mä niin kuin, jo aina kun tällainen kohtaus tuli, että joutuu, että aha, nyt joudutaan taas miekkailemaan ja tappamaan ja tällaisia, niin mä oon niin kuin, että niin, mulla vaan putosi about se ohjaan suoraan kädessä, niin kuin, että mä en vaan jaksa tällaista. Että niin tää muistuttaa nämä miekkailut kankeudessaan sitä, mikä se oli se paska, mitä ritaripeliä tämä haukui tuossa jonkin aikaa sitten. Se Cursed Crusade. Kyllä, justin se, joo. Että niin se oli niin kuin, pahimmillaan tuli sellainen fiilis, on tietysti vähän sulavamman näköistä ja sellaista, mutta tuota, niin, ei tämä kuitenkaan niin kuin, mua kiinnosta. Niin kuin, mä niin kuin, nautin siitä, että tässä on syvällinen tarina selkeästikin, jossa on monta vaihtoehtoa. Sulla on asioita tehtävänä, niin sä voit vaikuttaa siihen, mitä tapahtuu. Mutta just niin se, että niin liian usein vaan se katkee tähän huitomiseen ja luihtimiseen ja vihollisarmeijojen tekemiseen. Ja sitten myös sellaiset helpot aspektit, joista mä niin kuin nautin esimerkiksi jostain Falloutissa. Mä pelaan Fallout New Vegasia tässä toista kertaa niin kuin uudestaan ja mä oon niin kuin rakastan sitä peliä yhä enemmän. Mutta tässä niin kuin esimerkiksi tämä tavaroiden etsiminen ja kehittäminen ja loitsuja ja siis näiden muiden kaikkien kokoaminen, se ei millään. Se vaan tuntuu jotenkin niin tylsälle. Mä en vaan ymmärrä, mikä siinä on. Niin siis... Sanotaan, että siis tässä alussa tuntui, että kun sen easy vaikeustaso valitti, niin nämä taistelut oli silleen, rämpytetään nappia, että ei tässä ole mitään haastaa, viholliset menee nippuun ihan helposti. Mm. Mutta sitten kun se varsinainen peli käynnistyi ja sitten tuli niitä oikeita mörköjä siellä vastaan, että nekkereitä ja drownereita sun muita, jos ne saat on Geraltin piiritettyä, niin se ensinnäkin niin jotenkin se... On niin kauhean kankea, tuntuu, että se ei pääse sieltä karkuun mitenkään. Kyllä, joo. Ja henki lähtee niin kuin muutamassa sekunnissa. Joo, se ei riitä se, että sä vaikka sitten puikkelet ja heittää voltteja, vaan sun pitäisi koko ajan varustella niitä potioneita, jotka on siinä voimassa, ja sitten hoonella sun miekkaa kyllä näillä liemillä ja käyttää, että siitä tulee hyvä. Ja ehkä me ollaan sitten vähän liian yksinkertaisia konsolipelaajia, kun tällä nyt ei vaan missään vaiheessa koukuttanut. Niin, siis ehkä just se, että... Esimerkiksi tämän aseiden kehittäminen, niin hierotaan niitä öljyjä ja sun muuta tai laitetaan taikakiviä. Niin siis normaalistihan se on silleen, että se ase vaan paranee pysyvästi. Mm-hmm. Mutta tässä on se, että niille tulee vain joku semmoinen 5 minuuttia. Mm-hmm. Ja se kuluu reaaliajassa koko ajan ja sitten se vaan niinku katoaa se vaikutus siitä. Joo. Mutta puhutaan nyt siitä vähän, että niin, okei, tämä maailma, että niin, se oli aika pitkä se prologi, kun tässä se joutui käymään läpi. Eli se, on, niin kuin silleen, ja se oli erittäin ahdas ja putkimainen ja se ei niin kuin innostanut millään tavalla. Mutta sitten kun pääsin sen prologin läpi, niin mä en muista milloin mulla on tullut viimeksi pelissä, siis se maailma aukesi helvetin hyvin, kun pääsi niin kuin sinne kunnolla kentälle. Niin kuin, että niin, mä taisin nyt heitä Fallout-vertausta siinä, mutta että niin, Fallout 3 niin kuin, kun Fallout 3 tulee ankaran vautista ulos ja aukeaa sellainen erämaa eteen. Ei se antanut mulle sellaista fiilistä, mikä tässä. Musta on niin oikeasti, niin kuin, että mä astuin aitoon isoon maailmaan, kun mä tässä aloitin, kun se prologi oli ohi ja pääsi siihen maailmaan. Ikävä kyllä sitten tuli nämä kaiken maailman haltijakerhot siellä ja kuningas Vlutur Nvidian valtakunnasta, niin mä olisin, että ei vittu, että niin mä halusin olla tässä maailmassa, mutta kun te puhutte niin tyhmästi, niin en mä voi olla täällä. Että se on jotenkin niinku, siis siitä vaan pisteet kuitenkin, että niin hyvin tää on kehitetty silleen, että hyvin tää on tehty kaiken puolin. Joo, on. Siis, no, siis selvänä tavalla tämä alkuun. Siis se tutorialin jälkeen hommat lähtee semmoisen takaumien kautta. Tämä Geralt on vangittu. Sitten se niinku kuulustelussa niinku kertoo sille Ross, mikä se nyt tyypin nimi oli, mä muistan. Werner Rocher tai joku Werner niin, Rocher. Että joku semmoinen. Yves Rocher. Että miten on tapahtunut. Siinäkin tosiaan, kun käydään näitä takaumia läpi, niin siinä tulee jotain pieniä valintoja, jotka sitten jollain vaikuttaa sitten siihen tarinaan. Mutta sitten tosiaan, kun se kuningas on murhattu, että alkaa se ensimmäinen oikea chapteri, ja sitten ollaan siellä Flotsamissa, niin siellä sitä tekemistä riittää. Siis mulla meni niinku ihan liian paljon aikaa esimerkiksi siihen, että mä vaan kaikkien niitä minipelejä, kädenvääntöjä, noppapeliä. Mutta ja... se on tää pointti just mulla kanssa. Me olemme molemmilla tää sama juttu, että niin, viihtyi paljon paremmin niiden sivutehtävien parissa kuin niiden pääjuonessa. Joo, ja se on silleen
kaksiteräinen miekka, että kun käyttää niin paljon aikaa niihin sivutehtäviin, tuntuu, että se peli ei etene mihinkään, koska tietenkään sivutehtävät ei vie juonta mihinkään. Joo. Ja sitten taas tohalta tulee semmoinen, että jos mä en näitä pelaa, niin koska mä en koskaan tule todennäköisesti pelaamaan tätä toistamisen, niin mä jäin jostakin paitsi. Joo, totta. Mulla on esimerkiksi Mass Effecteissä sama juttu, että mä aloitan pian. Mä halusin tehdä kaikki mahdolliset sivutehtävät, joo, koska se on se ensimmäinen aina pelikerta. Ja yllättäen Falloutissa sivutehtävät on myös aina pelien suola. Falloutissa kuitenkin se pääjuoni niin pysyy mielenkiintoisena, mutta tässä mulla ei ollut mitään mielenkiintoa palata siihen just kuninkaan juttuihin. Mulla vaan tulee niin likainen olo ja mä tunnen itteni jotenkin huonoksi ihmiseksi, kunnes mä luen tollasia juttuja. Että joo, mä en ymmärrä vaan fantasiakirjallisuuden nyansseja ja kaikkia hienoja käänteitä, mitä voi kertoa, mutta että niin tämmönen, se, mä rupean vaan jankkaa samaa, mutta ei se mitään. Sanotaan näin kuitenkin, että niin toiset tykkää tästä, mutta mun arvoisi myös rihoa se, että niin joo, bla bla bla, kaikki on taas brittiaksenttia ja jotenkin mulla kävi se, joka lauseessa piti olla se kirosana tässä. Joo, siis tavallaan just sitä aikuisuutta, niin sitä ryydetään hirveä semmoisella karskilla merimiespuheella. Sitten tosiaan, niin vaikka niin totta kai nämä päähahmot, ne on tosi hyviä äänennäyteltä, mutta sitten jotkut sivuhahmot, niin ne puhuu niin silleen, ettei enää sen koron. Oi, mate, fuck your daughter, I will! Juuri näin. I shit my cock today. Joo. Would you like to ram my buttocks with your cock? Pella siinä puhuisi. Hyvin miten rivo peli. Would you like to piss in me mouth? Any given day. Witcher 2. Would you like to piss in my mouth? Niin, mutta näin. Okei, okay. Puhutaan hetki vaikka tekniikasta. Se on sopivan neutraalia puuha. Joo, sanotaan vaikka se alku, että niin, mä vaan haluaisin saada erikoismaininnan. Me katsottiin tietysti ennen kuvaksi, että tämä alkudemo tässä, mikä vähän pohjustaa tarinaa ikään kuin, niin siis se oli ehkä nätentä Xbox-meininkiä, mitä mä oon nähnyt. Niin, siis totta kai se on esirendattu. CGI-välipätkä, mutta todella hieno. Se todella näyttävä. Joo, mutta että sitten itse peli on tämmönen. Ei, siis mä tykkään tästä. Siis tää on todella hyvän näköinen. Varsinkin nämä hahmot niissä keskusteluissa, ne on tosi yksityiskohtaisia ja näin poispäin. Mutta sitten taas tää maailmassa liikkuminen on vähän semmoista Final Fantasy-tyyppistä. Kuljetaan kapeita käytäviä näkymättömiä seiniä, se voi mennä vain tietystä paikasta. Mm. Se ei ole lähellekään niin vapaata vaeltamista, niin kuin vaikka Falloutissa tai Oblivionissa. Tai... Ei tollakaan, polkuja tallaa viimeisen asti, jos sä rakkaan seisot mun vierelläin. Näiltä polulta löytyy se viimeinen rasti, niin, jonne yhdessä kuljemme vierekkäin. Mutta sitten tämähän on PC:llä ollut semmoinen, että tämä vaatii todella stydin koneen. Ja se näkyy tässä boksiversa sille, että välillä tekstuurit tulee vähän myöhässä ja välillä vähän repeilee. Mutta kyllä tämä yleisilme on niin kuin ehdottomasti boksin parhaimmista, mä uskaltaisin sanoa. Yksi semmoinen roolipelien vakiojuttu on tietenkin se kaman hallinta ja kuinka paljon sitä tavaraa löytyy sieltä maailmasta. Ja tässähän sitä löytyy vähän liian paljon. Siis, vasenta tattia painamalla se niin kuin skannaa sen ympäristön, jolla se löytää sitten niin kuin niitä yrttejä ja kemikaaleja, mineraaleja. Ties mitä. Sitten se välillä löytää semmoisia jotain voimaportaaleja, joista se saa sitten hetkellisiä taas lisävoimia. Mutta tässä käy just se, että alussa tulee poimittua kaikki mahdollinen kyytiin, joka taas johtaa siihen, että jos sä vasta sitten vaan peli ilmoittaa, että hei, että nyt sä, sulla on liian paljon kamaa kannassa, ja sitten se Geralti ryömii, se ei enää jaksa lyllertää, tai ei jaksa muuta kuin lyllertää eteenpäin. Mutta sitten se kaman hallinta siellä valikoissa, niin se on aika... On. Mä en kanssa se inventaarinäkymä täällä. Tää esimerkiksi niin tää. Niin okei, se on ihan jees, että pystyy aseen varustaa helposti, mutta että niin... Tästä on niinku alkemia kentässä, mulla on täällä 8 balissia, 8 verbenä, 8 wolfsbane, 8 mandrakrut ja 8 kortinarjusta. Totta kai on sellainen niinku hamstraja fiilis, niinku, että joo, jos tulee se mahdollisuus, niin on mahdollisuus tehdä kaikki mahdolliset liemet, jos tulee se homma. Mutta että niin, ei tämä nyt silti, niinku, siis tämä toteutus tässä justiin, niin tämä ei hivele silmää millään tavalla.
Niin ja sitten kun mulla on just se semmoinen perinteinen juttu, että kaikkea tavaraa tulee kerättyä, mutta sitten aina, että no, mä säästän tätä johonkin siihen spesiaalihetkeen. Mm. Mä juon ton erikoisjuoman, sit kun tulee joku semmoinen kovempi taistelu, mutta koskaan ei tunnu tulevasta hetkeä. Sitten mä oon niin kantaa sitä kamaa niin pelin läpi, sit huomaa, kun lopputekstit rullaa, että oho, että mulla se on tuota ja tuota ja tuota ja tuota, eipä tullut ikinä käytettyä tätä tässä näin. Ei, tää on tota niin, tässä on niinku monia, ja sitten näitä valikoita on niinku tää itse select-napin takana oleva juttu, ja sitten on tää, kun painaa left bumperin pohjaan, löytyy tää meditaatiokenttä, jossa tuota, niin löytyy sitten, sen kautta sitten voi tehdä jotain, alkaa tekemään liemiä, ja sen kautta voi siirtää aikaa eteenpäin, ja okei, se ei liity tähän inventaariuttuun ollenkaan, mutta niin tätä, niinku, mun mielestä tää on vaan liikaa tässä kaikkea, että niin, tää niinku, ilmeisesti tää vaan niinku vaatii niin kovan syventymisen, johon mulla ei vaan ole aikaa niin kuin tämän ohjelman puitteissa niin kuin paneutua. Niin, siis mä hirveästi halusin tykätä tästä pelistä, mutta tota, missään vaiheessa ei tullut semmoista todellista imua. Että, ei, että, ei missään koko ajan semmoista pientä pikkunitkutusta siitä, että tästä ja tuosta. Suuremmat kikset tuli sivutehtävissä. Mitä vittua? Varmaan tämä tarina tästä hienosti avautuisi eteenpäin, ja tosiaan niin mua kiinnostaa nähdä, että millä lailla ne tota, isommat valinnat sitten vaikuttaa, koska sen pitäisi niinku olla aika oleellisia muutoksia, sitten, miten tämä homma etenee. Mutta. Se tuntuu pahalle, koska niin itsekin niinku se tiedostaa, että tässä on peli, jossa on potentiaalia viihdyttää sen parikymmentä tuntia, mitä tämä kestää. No ihan kevyesti varmaan pari tuntia, kun mä sain 5 tuntia kulumaan ihan vaan siellä niinku siinä alkukylässä. Pikku tehtäviä suorittaessa. Ja siis kaikkea niinku justi tässä niinku tää keskustelu, että tää niinku tää on niinku tää meikä, että mä en halua tapella, että mä haluan vaan jutella ja laittaa kaikki toimi. Siis olisi nautittavaa pelaasta, mutta että niin kun ei vaan kaappaa messiin, niin hävii vaan se fiilis edes testailla hyvinkään pitkälle sitä. Että niin ja sitten kun ei kiinnosta pääjuoni ja sen lisäksi riso kankee taistelusysteemi, niin tota niin tää on niin väärä peli taas gamerille arvosteltavaksi. No siis sanotaan, että siis, jos mä saisin niin joku viikko pari aikaa pelata, keskittyä pelkästään tähän peliin, mä varmaan niin tykkään tästä tosi paljon, mutta että, sille, että kun joutuu pelaamaan illalla 11 jälkeen tunnin kaksi, niin ei se vaan toimi. Antakaa armoa toisin sanoen. Mutta se on siinä, ei se mitään. Tähän on taas, siis, se on tämän ohjelman kauneus, gamerin Suomen parhaan peliohjelman usuhata jälkeen tota niin, kauneus, että niin, me kerrotaan vaan meidän fiilikset tästä, meidän sana ei ole lopullinen totuus, ja tämä on vaan meidän fiilis. Mä olisin kuvitellut kuitenkin, että Tontero olisi enemmän tykännyt, mulla on sellainen fiilis, että Tontero on ikuinen romantikko, ja se halusi vaan mennä niin johonkin Galadrielin kanssa Lotrissa naimisiin. Mä haluan Luthienin. Thomas, se on keskimaan historian kaunein ihminen. Tontsa haluaa lutkuttaa. Mut hei, se oli siinä. Witcher 2 on saatavilla Xboxilla ja se on melkoinen paketti ja tota, toiset sit tykkää varmasti aivan hulluna, mutta että niin sanotaan vaikka, että Tontsan lapsella oli korvakipu, niin sen takia mäkään en jaksanut. Eikä ollut. Okei, sitten. Mutta näin, emme jaksa enää yhtään. Toivottavasti rupes miekkailemaan, niin se on siinä. Witcher 2, Geralt on Rivian tullut takaisin. Tutustukaa hänen, jos kiinnostaa. Mulla oli vähän sellainen meh. Fiilis. Pitäisi olla se meh-paita nyt päällä, mutta ehkä me ollaan gamer ensi viikolla. Mä näytän vaikka tämmösen käsimerkin. Live long and prosper! Mm-hmm.